No niin, ja oikein hyvää iltaa, jota oma päivä, ihan mitä tässä kuka tahansa elää, kun videota nyt katsomaan, ja nyt me oli sitten rivals palkintojen availun aika. Eli äh, nyt meillä on täällä kolmos divisionan palkinnot, ja äh, kuten tavallisestikin, niin taas piti tuossa yöllä ne loput 15 peliä pelata tai 15 voittoa täyteen. Ja se on oikeasti se 15 voittoa, se on kyllä, se on kyllä tosi paljon jopa meikäläisillekin, joka pelaa kyllä aika paljon, mutta, mutta, mutta voin kuvitella, että tuosta 15 voitosta tulee kyllä sitten vähän ongelmia sitten jossain totu jälkeen, kun kaindaaminen ei ehkä enää, enää ihan niin paljon nappaa, mutta no, Eipä se nyt mikään maailman juttu kuitenkaan loppujen lopuksi 15. 15. On saada täyteen. Mutta onko teidän mielestä liikaa vai liian vähän vielä nyt kun el eletään kolmatta tai neljättä viikkoa tätä peliä? Taisin kysyä tätä jo aikaisemmin viimekin viikoilla, mutta kysytään nyt uudestaan kuitenkin, että onko se liikaa vai onko se loppuvasti vai onko se liian vähän. Mutta tähän joukkueeseen lähdetään hakemaan vahvistuksia. Uh, Jokkuessa ei sinänsä mitään vikaa ole, uh, tietenkin Konate ei, ei mikään ihan optimaalinen, ehkä vaikka ihan siis, ihan, ihan siis Jason uh, Kulibali, ei ole myöskään ihan, tosiaan tämä nimi on Kulibali-selä, niin ei ole ehkä mikään ihan optimaalisin lappu kuitenkaan tähän näin, mutta uh, kyllä tämä on mielestäni ihan toimiva jengi ja silleen ei ole mitään niinku huutovaa pulaa millään pelipaikalla ja penkkikin on ihan ok, niin ei, ole, ei, ole, mitään semmosia, ei ole mitään semmoista kauhean akuuttia hätää. toisessa jotain niin kolikoita, että 400 tonnia tuli kuitenkin tuossa täyteen, että kolikoita jälkeen mitä me tänään saatiin, niin se nyt on sentään ihan kiva, mutta totta kai me toivotaan jotain hyviä nostoja täältä näin. 2, player pickiä katsotaan nämä pikit ekaa kertaa nyt tänä vuoden aikana. Ei ole näistä tullut aikaisemmin niin yhtään mitään. Joten siitä lähtee. Anna meille joku hyvä pelaaja sieltä. How about? Miten olisi, Ja ei. Tätä hyvin tuttua, tuttua, tuttua. <laughs> mitä aikaisemminkin tämä aina antaa. Toinen. Annettiin sieltä SPC Fodriga sieltä. kamaan Ei. Niin kuin. Joo. Just tätä näin. Tätä, tätähän tämä on. Mutta. Mennään paketteihin. Mennään paketteihin katsoa mitä ne antaa. Öö, Contain okay, on Active Team at tämä otan ensimmäisenä, koska tämän viikon totvi on aika huono Hansen ja Ja mehän ei sitä ei tästä tulla saamaan, se on ihan niin kuin selvä. Joo, sieltä ei estu walkouttia. Ja se on Pavlidis, ihan, ihan kiva, mutta ei ole kyllä minkään muutosta käyttöä hänelle. Uh, 75, 15, 75, 75, 35 ja megapaketti, joten ehkä me lähdetään tällä megapaketilla liikenteeseen. Ja ei tuu walkouttia sieltäkään. Mä oisin kyllä ihan otettu siitä, jos me saataisiin jotain niin kuin jonkinnäköisiä jotain, ihan mitä tahansa niin kuin tai mitä tahansa muuta. Mutta hei, hyviä chemastaileja sen tätä tuli. Uh, Ankkuri on jotain kolmen tonnin luokkaa, nice. Heitä siitä sinne myyntiin kaksi hunteria ja nämä on, no, onko nämä on vieläkin viisi niin tonnia? No, näyttää olevan aika lailla, että ne tonne 4500, ja niin ainakin niillä ne sitten menee. Joten tämä oli kyllä siis hyvä paketti. tämmösiä me halutaan lisää ehdottomasti. Ja sitten siitä kaikki muut sitten tuonne Discordiin. Sieltä tulee ihan mukavasti. Oliko Gustolla nää mitään hintaa? No, ehkä, ehkä siitä sai nipistetty just jonkun 950 kolikkoa suunnilleen. Mutta muuten siis aika loistava paketti, kun loppujen lopuksi tuli aika paljon kolikoita. Ää, 17 tonnia pelkästään aikalaista tos, no, joten ää, iso, iso tuplo meikäläisen mielestä. Sitten otetaan 75 15 ja anna walkout, anna jotain, ei anna walkouttia. Se on, se on, se on. on. Olisiko se meidän vanha hyvä ystävä, Jani, vai Keiho? No kyllähän se on ai että se on hieno nähdä aina tämä sama ukkeli täältä näin. Ja eipä kyllä mitään sen kummempaa tullut sieltä taas, tai Gusto tuli täältä. Hei, taisi nyt on samalla 9, 10, 10, 10 kolikolla. Ja ä, tulee tästä paketista mitä tahansa, niin kyllähän se ikonipaketti täytyy käyttää tähän samaan videoon tekemässä vielä, mitä mä en eilen tehnyt. Ja joutuu kyllä vähän siihen käyttämään kolikoita, mutta ehkä me, ehkä me pystytään diilaamaan sen kanssa. Mutta se ei meina sitä, etten kun mä haluais tästä paketista jotain fodria, että se vähän halventaisi, että me niin paljon pitäisi käyttää kolikoita, joten kamaan. anna meille johonkin anna meille jotain. Se on walkout, let's go! Stryker, Englanti, Bundesliga, hurricane, Let's go! Tää on hyvä, tää on kova. Ai että, kelpaa, ja Phil Foden sieltä vielä duplikaattina. Mutta Harry Kane tekee tästä oikein mukavasti halvemman tuosta ikonen paketista. Ja tulee vielä Ocean Man Kimichiä. Ai että, tämähän oli aika hyvä paketti kyllä loppujen lopuksi. Täytyy kyllä sanoa oikeastaan ensimmäinen hyvä. Niin kun, oli siis oikeastaan ensimmäiset oikeasti hyvät. Niin että näistä tuli jotain niin kun takaisinkin, joten aivan niin kuin, täyttä pelkkää plussaa, mutta käydään tähän videoon tekemässä vielä se meidän ikonipaketti ja katsotaan sitten mitä sieltä oikein tulee. Ja näin saatiin tämäkin sitten valmiiksi vähän enemmän tähän kolikoita meni kuin mä olisin halunnut käyttää valitettavasti, mutta eipä se nyt lopuksi maailmaa kaada kuitenkaan, koska mehän tullaan saamaan tätä jotain hyvää, me ei totaalisesti tulla saamaan jotain vegaania tai, tai russiaa tai jotain tämän kaltaista pelaajaa sieltä. Mä itse haluaisin eniten ehdottomasti tuosta paketista ää, ton, ton, ton uh, Petitin, tai Makelelen, tai Zambukotan. Siinä on ehkä mun top 3, mitä mä haluaisin eniten. Siis, tää kuulostaa ehkä oudolta, mutta mä en halua sitä Fernando Togresia, koska mulla on jo Morgan, ja mä en halua kahdella sitä pelata, niin se isoin tuplave tästä paketista käytännössä olisi niin kuin meikäläisen kohdalla niin kuin iso L, tai jos sitä niin ei voi sanoa, mutta mä en siellä sinänsä niin kuin välttämättä halua sitä. Äh, joku toppikelpaisi kanssa, Sol Campbell voisi ottaa ihan hyvin. Äh, jotain siis keskikenttä ja tai ehkä mieluiteenä. Ja joo, ei kai siinä sitten mikään muu autokuvaan lähtee aukomaan ja siitä se lähtee. Äh, näin. Come on. Älä anna meille semmoista käyttökelpotonta. Anna meille joku niin semmoinen käyttökelpoinen edes. CDM. Oh, yes, yes, yes. Yes! Oh makelele, please! Ihan sama kumpi, toi näyttää enemmän makeleleilta. Oh makelele. Kumpi se on? No se on petit! Okei, okay, se on petit. Se on heikompi niistä cd mistä kanskaisesti sieltä on voinut tulla. Mut mä otan tän enemmän kuin mielellään. Tää on niin kun, siis... Tää, tää, kelpaa todella hyvin. Mä sanoinkin, että mä haluan tuon petitin. Äh, 500 ko hintaa. Let's go! Nyt ei tunnu aina pahalta kyllä, että kolikoiden käyttäminen. Ja tää kyllä niin kuin, ratkoo niin monta meikäläisen ongelmaa tässä kuodissa, koska Jumalation, kuten näkyy, niin 28 chem, okei, ei ole mikään katastrofaalinen, mutta silti loistava, loistava nosto, koska me voidaan heittää tämä vaikka tuohon Ivobin tilalle, se tulee plus 2 kemia saman tien. Pystymiskin myöskin tuon Ganska Manatitin toiseen ja pystyy saamaan sitten Dimaikollekin tuolta kemiä lisää tai mahdollisesti myöskin näille kahdelle tänne, joten tämä oli aivan absoluuttinen tupla Saatiin just sitä, mitä tilattiin, joten tämä itse asiassa lupaa hyvää. Siis viime vuonna ikonipaketeista ei yhtäkään tupla ainoastaan niin kun, Just vähäinen totyö, niin tuli silloin Savan tavallinen ikoni, ja se oli tosi hyvä siis sinänsä. Uh, mutta sen jälkeen tuli heti se totu-ikonisauva, niin se oli vähän niinku silleen, näh. Ja sen jälkeen mä muistelisin, että ei tullut yhden yhtäkään tuplaveeta ikonipaketeista. Joten tämä vuosi, olisiko tästä taas se vuosi, kun ikonipaketeista oikeasti osuu? Ja joo, kissa. Säkin mun kanssa juhli täällä näin. Kiva, kun olet olemassa ja tulit taas maukumaan tälle videolle. Joo. Mutta aivan loistavaa. Tämä oli hyvä, siis, oli hyvät palkinnot tänä aamuna ja ai että, kyllä kelpaa. Ää, laittakaa kommentteihin, mitä te saitte palkinnoista vai jäikö taas luukateen niin yleisesti. Ja tota, joo, ei kai mulla on muuta. Kiitos katsomisesta ja mene kyllä sitten ää, huomenna Twitchissä, streamin parissa VLää. Ja joo, katsotaan mitä siitä sitten oikein tulee. Ja joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.